Lehtori Nurmio tässä terve. Tää vene herätti aika mukavasti kuhinaa Vene 26 Boat venemessuilla. Sargo 45 itsessään ei ole uusi venemalli, mutta tälle kaudelle 26 siitä on tehty uusi versio, eli Flybridge-versio. Nyt siihen on saanut mukaan sitten yläohjaamon. Lähdetäänpä katsomaan tarkemmin, että minkälaisia ratkaisuja tämä 14,6 metriä pitkä ja 4,25 metriä leveä 12 tonnia painava alus pitää sisällään. Heti kun tästä tullaan tänne sisälle, niin mukava uimataso, portilla suljettava avotila ja sitten tässä on tämmönen L-mallinen sohva pöydällä ja saa siihen irtotuoliikin. Sitten tätä kattoa on mukavasti jatkettu tänne taaksepäin, niin se tuo suojaa hyvin tähän avotilaan. Lähdetään saman tien katsomaan noita sisätiloja ensin. Ja tässä on tämmönen hyvän kokoinen sohvapöytäryhmä sähkösääteisellä pöydällä. Ikkunapinta on ihan mukavasti ja sisustus vaikuttaa aika asialliselta. Pentteri on tässä styrpuurin puolella ja siinä on heti ensimmäisenä jääkaappi. Sitten siinä on uunia ja altaita ja liesitasoa. Kun mennään tänne eteenpäin, vaikka tämä on Flybridge-malli, niin tässä on silti myös kattoikkunaa ja kattoluukkua. Katsotaan tätä kipparin paikkaa vähän tarkemmin, niin tässä on tietysti nykytyylin mukaan 2 isoa plotteria ja hallintalaitteet on hyvin esillä ja hyvät kulut tästä tietysti tuonne sivukansille, mitkä on tyypillisiä tämän tyyppisessä veneessä. Ja joystick on hyvin jätetty tuonne reunaan, eli pystyy sitten rantautuessa näppärästi ohjaamaan tätä venettä. Sitten lähdetään katsomaan noita makuutiloja. Ja tässä on itse asiassa muutama optio. Eli täällä voidaan valita niin kuin 2 makuuhytillä. Silloin tuo WC-suihkutila on vähän isompi. Tai sitten valitaan 3 makuuhytillä, joka sitten vähän pienentää tuota WC-suihkutilaa. Ja samalla myös tuosta keulakajuutasta lähtee sitten tuo sohvaryhmä pois. Mutta tämä vene on tämä 3 kajuutan versio, niin lähdetään katsoa miltä nämä sitten vaikuttaa nämä kajuutat. Eli tässä heti ensimmäisenä kun lähdetään tänne keulakannen alle, niin tästä tulee vastaan tämä pienempi kajuutta. Ja siihen on saatu ihan hyvin tähän heti alkuun kyllä seisomakorkeutta. Muuten tämä toki on matala tämä tila ja on tämä tietysti aika kompakti, mutta sillä tavalla näppärä ratkaisu, että on saatu makuukajuutta ja on siellä avattavaa tuuletusikkunaa ja säilytystilaa ja muuta kuitenkin. Sitten katsotaan miten tämä WC-tila, eli siinä on kunnon pesuallas ja suihku on kuitenkin saatu ihan erillisenä, mikä nyt tässä koko luokassa on aika itsestään selvääkin totta kai. Ja kulku on sekä tuolta keulakajuutasta että sitten tästä käytävän puolelta. Keulakajuutassa on hyvät säilytystilat, hyvän kokoiset runkoikkunat löytyy. Sitten tästä löytyy kattoikkunaa ja sängyn ympäri tai sängyn sivuille pääsee tuossa hyvin liikkumaan. Eli petaamiset ja muut on näppärää. Siellä vielä lisää säilytystilaa. Ja tosiaan tämä toinen kulku tästä suoraan tänne WC-tilaan. Lähdetään katsoa sitten se viimeinen makuukajuutta. Eli mennään tänne pääkannen kautta ja sitten tiputtaudutaan vielä takaisin tonne alaspäin. Ja täällä löytyy sitten myös oma WC-tilansa. Täällä ei ole erillistä suihkua. Tuolla tavalla omana osastonaan. Asiallisen oloinen WC-tila ja löytyy ikkunaa ja avattavaa tuuletusikkunaa. Sitten tämä itse makuukajuutta, niin tämä on nyt 2 erillisellä vuoteella. Ja siellä on runkoikkunaa ja avattavaa tuuletusikkunaa. Ja tässä on hyvin sitten hyödynnetty nämä rungon muodot, että on saatu vähän enemmän korkeutta. Seinäpintaakin täältä löytyy, että varmasti jos television haluaa, niin sen tuohon pystyy asentamaan. Jatketaan kierrosta ja lähdetään katsomaan sitten noita keulan tiloja täällä ulkona. Eli täällä on aika hyvät nämä kulut, niin kuin tämän tyyppisissä veneissä tuppaa olemaan. Ja tää on täysin symmetrinen, eli molemmilta puolilta samalla tavalla voidaan mennä ympäri veneen. Ja tässä ei ole valittu tiikkipintaa lattiapintaan, kansipintaan, mutta oletettavasti sekin on vaihtoehtona. Ja tänne keulaan saa sitten sohva tai tämmöiset pehmikkeet. Ja rantautuminen onnistuu myös keulan kautta, eli siinä on kunnollinen kulku. Tosiaan pehmusteet saa tänne hankittua ja siinä näkyykin vähän sitten noita kattoikkunoita tonne
keulakajuuttaan. Eli ihan mukava sohvaryhmä tässä näin. Pehmusteet optiona. Kaiteet löytyy molemmilta puolilta tässä kun kulkee. Ja sitten tässä kipparin kohdalla niin löytyy tämmönen avattava luukkukin sitten, että pääsee sitten tonne laiturille astumaan helpommin. Sen verran kuitenkin ole korkeutta laidoissa tämän kokoisessa aluksessa. Käydään katsomassa sitten tää yläohjaamo. Sinne johtaa tämmöiset portaat kautta tikkaat. Näissä on tiikkipäällyste ja tämähän on aika matala laitainen tila totta kai, koska korkeutta ei haluta kohtuuttomasti. Toki varustekaari tuolla niin tuo sitä korkeutta sitten, mutta se on sähkösäätöisesti laskettavissa sitten kun mennään siltojen ali. Mutta matala profiilinen rakenne. Kippari istuu vähän niin kuin siinä keskellä ja täällä on tietysti samat hallintalaitteet löytyy ne olennaisimmat myös täältä yläohjaamosta. Ja sitten tässä on tämmöinen sohvaryhmä, missä saa käännettyä sitten ton katsomissuunnan ja sähkösäätöinen pöytä ja täällä on sitten tilaa vähän varusteille ja toi tosiaan kaatuu tosta sähköllä toi masto. Lähdetään seuraavaksi sitten katsomaan alas, minkälaiset moottorit tästä löytyy. Eli tässähän on sitten moottorit täällä peräkannen alla ja tää vene on varustettu IPS-vetolaitteilla. Tässähän on vaihtoehtona sitten myös ihan DPI perusperävetolaitteet. Ja matkanopeus on semmoista 30 solmun luokkaa pystyy pitämään ja huippunopeus on semmoisen 37 solmun kieppeillä, eli aika rivakkakulkunen alus. Siistiä asennusjälkeä löytyy konetilasta ja huoltokohteet on hyvin esillä kaikkia. Ja mitä tätä on testattu ilman yläohjaamoa olevana versiona, niin 20 solmun matkavauhdilla kulutus on jäänyt alle 4 litraan merimaili. Ja sitten taas jos ajaa esimerkiksi 6,5 solmua, niin silloin on mennyt 1,3 litraa ja 8 solmussa paria litraa. Eli tuolla 1600 litran polttoainemäärällä niin pääsee jo sitten teoriassa jopa 1000 meripennin kulman toimintamatkaa, joka alkaa olla jo aika kovaa luokkaa. Mutta tosiaan tämmönen vene Sargo 45 Fly uutuusversio Sargon tunnetusta 45 mallista. Hintaahan tällä näyttelyveneellä oli semmonen 1,5 miljoonaa euroa. Pistä ihmeessä kommenttia tuohon videoalle, että miltä alus sun mielestä vaikutti. Nähdään seuraavilla videoilla. Se on moro.